カッチョか。Joo, pelikillepä ollaan tosiaan. Tuossa minä kiertelin jo aikaisemmin tuossa vaikka missä, ja sitten tulin tänne tuosta ne lähemmäs näitä rantoja ja nää, missä ennenkin nyt on ollut. Niin. Tällä tasurilla ja tämmöisellä on nyt tätä. Tämä toimii hyvin. Niin tästä on jo antanut tämmöstä ihan hyvän kokoista ahventa. Niin, kahtakki. Nyt tuli kato jöllykkä. Vähän isompi jöllykkä. Mulla on puhelin tuossa haarojen välissä. Tästä semmoista niin sanottua lähikuvaa. Särki. Nyt tullaan jöllykkä. Vittu kun jöllykkä tuli, kasvu vittu jöllykkä. Joo, tuossa nyt on mitä tuli. Isompia mitä saa tällä kertaa. Pitää tuossa huomen aamuna tulla uudestaan. Kello lakkalla nyt jo 4. Vähän hiippu tuo sääntö, niin pitää tulla sitten tähän paremmin. Tähän alueelle. Haravoima, kun tässä tuntuu tätä isompata olevan. Minähän tänään kiertelin tuolta vaikka mistä ja testaili eri paikkoja. Tässä alueella ne tuntuu 30-40 metriä sivussa, missä silloin viimeis kisa niitä isompia, niin tässä ne on. Minä ajattelin, että minä annan nuo ahvelet, kun nyt ei monta ole isoja tullut, niin tuolla istuu, missä se istuu. Tuolla istuu pilikkiä, niin minä annan sille, jos se ottaa. Joo, minä annan ne ahvenet sinne vanhemmalle miehelle, joka oli pilikillä. Se on ollut tyytyväinen. Sai vähän isompia paasti ahvenia. Ja näin pois päin. Nähdään siinä. Lähdetään kotiin. Joo, tuossa tilasin vähän tarvikkeita tuo. Mozartti vai mikä se? Tämä on kuitenkin niin mustikavivahe, oli joku muu. Ja sitten on toinen on tämmönen. Lapset sillä näköjään vähän tappelilla. Molio. Mikähän molio tämä on? Ja tässä on kuitenkin, tässä on mintun makuusta ja jotta muuta sekaisin, mutta erittäin hyvä. Nämä kummikkini 5/5 annan nuille arvosanaisia. Sitten tämmösiä tilasin kanssa näitä vastuksia nyt tuohon. Target tankki, näitä vastuksia tuli kanssa tilattua. Sitten on aikaisemmin, nämähän minä jo imennyt nämä nesteet, niin oli niin Happy Juusilta tullut aikaisemmin mulle tämmöiset nesteet, tämä on nyt tyhjiä, mutta kun nämä on erittäin hyviä. Sirkus Aakkonen, eli se on sitä karkkipurssista, niin Sirkus Aakkosia, jotka ne varmaan tietää, ja punainen kala, niin se on siitä kaatissakin sitä taisi olla. Niitä karkkia. Kumpikin on vähän semmoisia salamikkipainotteisia. Tämä taisi olla enemmän semmoinen helvopuolettainen, mutta nämä pullot minä imin heti, kun aika äkkiä meni. Tän näitä kun tullaan sitten varmaan tullaan sinne Happy Juusille myyntiin, niin muita suosittelen ainakin. Jäi siellä aurinkampas sinne tiisti. Aurinko on siellä taas laskemassa. Ja ei siinä mitään. Tähän lauantaihin varmaan huomenna aamusta tuossa luultavasti käyn pilikille ja näin. Ja sitten siitä eilisestä just tosiaan sitä tikusta. Niin minähän en ole itse siihen tikkuun nyt kun on kussut, kun siellä oli niitä kivessyöpäjuttuja, että mies kun kussoo, jos kussoo raskaasti, niin voi olla kivessyöpä, niin ei minun emänellä ole palleja. Katsokkeepa semmonen homma ihmiset, että ei ole palleja. Ja minähän nyt eilen sen tikun näätin.
eilen, että se on aikaisemmin jo tapahtunut se. Se viiva siihen tullut, että tuota, katsellaan sitten tuossa. Minä annan tämmösen vinkin, että katsotaan tuolla marraskuussa sitten, että oliko se aprillipilaa vai ei. Sitten se nähdään. Tämmösen vinkin vaan annan. Mitään muuta minä en nyt pysty sanomaan. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.